Oikein hyvää iltaa kaikki päästäiset siellä. Tai ainakin meikäläisellä se on ilta, se on 21.14. Missä muuten Paluigi on? Missä on Paluigi? Täältä löytyy! Mä en ikinä meinannut laittaa niitä mun settejä valmiiksi, eikä marjassakaan valoa. Mä vannon, että ensi videosta mä oon muistanut kaiken laittaa tip-top kuntoon. Onko palkotasapaino? Taitaa ehkä olla. Kaikki rakastetaan videopelejä. Jos sinä, joka tällä hetkellä katsoo tätä videota, ei rakasta videopelejä, painutti! No, ainakin mä rakastan videopelejä. Pienen ikäni on pelannut niitä. Ja tällä hetkellä mulla on menossa sellainen vaihe, että mä pelaan yllättävän paljon pelejä. Tietäkö, nämä menee ihan kausittain. Välillä sä tykkäät lukea paljon, joka päivä tulee luettua. Välillä sä pelaat joka päivä jotain. Ja tällä hetkellä mulla on menossa sellainen pelikausi. Mä oon pelannut paljon, erityisesti Nintendo Switchillä. Nintendo Switch on mun lapsi. Jos teillä ei ole Nintendo Switchiä, hävetkää. Kattokaa nyt, kun se on niin pieni ja se siinä. Tää on niin suloinen konsoli. Muistan vieläkin se ensimmäisen kerran, kun me unboxattiin tää Juuson kanssa. Se oli kaunis hetki, suorastaan neitsellinen. Mikäli haluatte itsellenne lapsen, siinä sitä on. Sitä, mistä tunteet kuumenee. Ja ehkä paras asia Nintendo Switchistä... Mulla ei suinkaan oo näköjään vähän liirausta tässä patissa. Tää joku oli hyvä mainos tälle. Tää ei oo muutenkaan mainosvideo. Olen sanomassa, että yksi parhaimpia asioita on tää. Game Boy Color-pelejä Nintendo Switchillä. Kun tää uudistus tuli, mä menisin haljeta onnesta. Nimittäin Nintendo Directissä näytettiin, että Game Boy-pelit sekä Game Boy Advanced-pelejä tulee Nintendo Switchille. Game Boy on mulle todella tärkeä konsoli. Mä oon joskus aikanaan tainnut Game Boysta tehdä sellaisen seesteisen videon, missä mä muistelen mun lapsuuden päiviäni, kun mä pelasin yhdessä mun kaveritteni kanssa joko trampoliinin päällä tai teltassa kaikkia pelejä, lähinnä Pokemonia, etenkin Pokemon Blue ja Yellow, niitä tuli hakattua aivan sairaasti. Mun elämä oli hetkellisesti Pokemonia, katsottiin Pokemon animea, pelattiin Game Boylla Pokemonia. Mutta yksi peli, mistä mä oon valitettavan vähän puhunut, on Wario Land 3. Wario Land 3 on yksi mun kaikkien aikojen lempparipelejä. Mä muistan myös Torviduolla joskus listanneeni mun 24 suosikkipeliä. Ja mua hävettää se, että mä unohin silloin mainita Wario Land 3, koska tää peli on täydellinen. Ja kun mä kuulin, että se tulee myös Nintendo Switchille, mun oli pakko pelata se saman tien läpi, kun se tuli. Mutta mikä Wario Landista tekee niin hyvän? Sitten mäkin oon siellä! Sä et itse asiassa oo siellä. Waluigi ei ole missään Wario Land-pelissä, mikä on vääryys, mutta Wario onnistuu todella hyvin olemaan päästara. Mun mielestäni paikoittain jopa parempi kuin Mario omissa platform-peleissään, sillä Wario Landien kikka on siinä, että niissä peleissä Wario ei pysty kuolla. Oottehan te nähneet Varion hauikset? Sehän on lyömätön jävä! Ei mikään siima niin kuin Mario, joka häviää jollekin 1000 koomballe! Mitkä? Koomballe! Erään tutkimuksen mukaan suurin osa pelaajista, joka pelaa Super Mario Bros. 1, 50% pelaajista kuolee ensimmäiseen koopaan. Ja mä en voi uskoa, että ihmiset on niin idiootteja. Mikä teitä vaivaa? Mutta niin tutkimuksessa oli, ja ilmeisesti suurin osa ei pääse ensimmäistäkään kenttää läpi. Mikä voi ihmisten motoriikassa olla niin pahasti vialla? En ymmärrä sitä, mutta tosiaankin Wario ei pysty kuolla Wario-Landissä. Ja joku voi äkkiä ajatella, että mikä siitä pelistä tekee sitten hauskan? Pelistä tekee hauskaa se, että viholliset on lähinnä hidasteita Varion edellä. Ja ylipäätään nykyisin ihmiset ei tykkää siitä, että jos sä kuolet pelissä, sulle tulee hirveästi progressissa takapakkia. Ja sen vuoksi esimerkiksi tasohyppelypelit kuten Celeste on loistavia, koska jos sä kuolet, sä joudut ainoastaan ruudun alkuun. Se on hyvä asia. Mutta Wario Landissä sä otat vaan hittiä, mutta pääset saman tien heti jatkamaan. Mutta lisäksi jotkut viholliset saa aikaan suhun erilaisia asioita. Esimerkiksi, jos sua piikittää tällainen ihme äijä piikillä, niin susta muuttuu ilmapallo ja sä pystyt lentämään ilmassa. Sitten vastaavasti, jos zombi heittää omalla päällään sua, susta muuttuu zombi, jolloin sä pystyt menemään tällaisista ohuista platformista läpi. Murskaimet pystyy litistämään varjon tällaiseksi littanaksi lepakoksi, joka pystyy vähän leijua, ja donitsit saa varjosta niin lihavan, että se pystyy lattialaattoja tuhoamaan. Eli oikeastaan Varjolandissa on paljon erilaisia power-uppeja, mutta ne power-upit on oikeastaan vihollisten iskuja. Asioita, mitkä muuttaa varjota jollain tapaa. Ja ne pystyy sitten refressata erilaisin keinoin. Esimerkiksi jos sä oot zombi, sun pitää koskettaa päivävaloa, niin sä muutut takaisin normaaliksi varjoksi. Sairaan nerokasta, toimivaa, ja mä rakastan sitä yli kaiken. Lisäksi, kun Wario Landissä edetään, unlockataan luonnollisesti uusia kenttiä, ja välillä Wario oppii sen core-mekaniikoihin jotain parannuksia. Esimerkiksi sen
kehopuskusta pystyy tulla parempi tai se pystyy tekemään isomman hypyn. Tällaisia yksinkertaisia power-uppeja. Ja siihen päälle vielä se, että joka kentässä tulee toinen toistaan kummallisempia vihollisia, jotka antaa sulle lisää erillisiä yksittäisiä power-uppeja. Se on tosi mielenkiintoista. Ja ehkä siisteintä on se, että jokaisen kentän sä pystyt käytännössä läpäistä 4 kertaa, sillä joka ikinen kenttä sisältää harmaan, punaisen, vihreän ja sinisen aarearkun. Ja kenttä loppuu aina silloin, kun sä oot saanut ensin itsellesi avaimen, esimerkiksi vaikka harmaa avain, ja oot saanut avattua harmaan aarearkun harmaalla avaimella. Ja kenttädesigni on tehty ihan täydellisesti. Elikkä sä et pysty saman tien jossain kentässä saada kaikkia aarearkkuja auki, mutta myöhemmin, kun sä opit koko ajan lisää power-uppeja, sun kannattaa mennä uudelleen niihin vanhoihin kenttiin ja kokeilla, pystyisitkö sä nyt esimerkiksi saamaan vaikkapa punaisen aarearkun auki näillä sun uusilla kyvyilläs. Se on todella nerokasta, ja ne kentät ollaan suunniteltu aivan tip-top täydellisesti. Kentät on muistorikkaita, pikkutarkkoja, paikoittain ehkä aika ankaria ja turhauttavia, mutta mä rakastan silti niitä kenttiä todella paljon. Ehkä nostalgia voi auttaa siinä, että mä muistan suurin piirtein joka kentää ulkoa. Mutta täytyy sanoa, että kun mä oon vierestä kattonut esimerkiksi vaikka mun tyttöystävän vähän kokeilevaan Varjolandia pelata, niin mä oon huomannut, että se peli ei todellakaan mikään maailman helpoin. Etenkään jos sä et tiedä, mihin sun pitää mennä, niin sä saatat välillä olla jossakin kentässä kauan jumissa. Jonka jälkeen sä saatat ehkä alistua katsomaan YouTubesta, että miten tää kenttä mennään läpi. Mut varsinaisesti sekään ei oo mun mielestä huono juttu, koska explorerminen pitäisi olla yksi pääelementtejä peleissä. Se on hauskaa. Toki välillä se voi olla turhattavaa, jos sä et heti keksi, miten pitää päästä eteenpäin. Ja kaikista hienointa on se, että Varjoland 3 on kuitenkin myös niin pitkä peli, että mä en oo ikinä läpäissyt sitä kokonaan. Elikkä saanut ihan jokaisesta kentästä kaikki aarrearkut auki sekä 8 kultakolikkoa, mitkä ollaan myös piilotettu sinne. Eli vaikka mä oon jo läpäissyt sen main-pelin tällä hetkellä Varjolandissa, niin tällä hetkellä mä yritän grindata kaikkia aarrearkkuja auki ensimmäistä kertaa elämässäni. Sen jälkeen mä pystyn laittaa high fiveit vaikka Valuikille, ja jos pystyisin, niin lapsuuden Joonalle, koska se olisi musta ylpeä. Ja se on niin sydäntä lämmittävää, että nämä klassikot elää vieläkin tällä kertaa Nintendo Switchin muodossa. Ja niin paljon jossain Twitterissä mä oon lukenut ihmisiltä, että mä en oo ikinä tiennyt, että Varjoland 3 on näin hyvä peli, ja mä oon silleen, jep. Varjoland 3 on ihan täydellinen. Yksi maailman parhaimpia pelejä, ihan ehdottomasti. Ja lisäksi, jos haluatte painajaismateriaalia, Varjoland 3:n Final Boss on yksi kaikkien aikojen pelottavimpia. Mutta mä en halua spoilata sitä, koska tämän videon jälkeen jokainen, joka omistaa Nintendo Switchin ja pelaa Nintendo Online, teidän täytyy pelata Varjoland 3. Kertokaa kommenteissa, mikäli te oikeasti pelasitte Varjoland 3:n ja mitä te tykkäsitte sitä pelistä. Se on mulle itselleni ainakin todella tärkeä, rakas pikkunen lapsukainen. Mä muistelen aina lämmöllä Pokemonia Gameboylla, ja Varjoland 3 on aina ollut, ei voi edes sanoa hopea sijalla, vaan oikeastaan samalla sijalla. Ne on aina ollut käsi kynkässä yhdessä, me tehdään sun lapsuudesta awesome, me ollaan sun Gameboy-kolorilla. Ne pelit on ihan loistavia. Mä rakastan kaikkia Varjoland 3:ssa, Varjossa, entä minä? Ja sua myöskin! Noniin, sit se olisi jälleen kerran aika arpoa. Olispa kiva, jos tulisi anime. Mulla olisi hirveästi mieli puhua eräästä tietystä animesta, joten toivotan, että tulee anime. Tule please anime, kertokaa minkä te toivoisitte. Ja sieltä tulee tarinointi! Okei, mielenkiintoista, mistä mä puhuisin?